Moi. Mä halusin tulla jakamaan mun kokemusta, miten kehityksellinen trauma näkyi mun lomareissulla. Että vaikka tässä on vuosien varrella tullut harjoiteltua ja harjoitettua semmoista itsensä hyväksymistä ja myöskin opeteltua hermostolle semmoista suurempaa sietoikkunaa, että kestää asioita paremmin ja huomaa mitä tarvitsee ja pystyy myös sitten säädellä sen kautta itseään. Se, että mä huomasin ja ymmärsin, mistä on kyse, niin auttoi aika paljon. Että mä en sit turhaan jäänyt vellomaan johonkin syyllisyyteen tai itteni soimaamiseen, että se mun kriittinen puoli olisi sitten ottanut ylivallan. Eli mä oon huomannut, että tärkeää tässä kehityksellisen trauman kanssa elämisessä on ymmärrys. Että mistä on kyse. Ja että varsinkin sellainen kriittinen puoli, että se jotenkin saa sellaisen selityksen, että miksi kaikki tapahtuu niin kuin ne tapahtuu. Mut joo. Ja sitten tietysti häpeä, että siihen tulee ymmärrystä ja myötätuntoa. Niin ne on semmoisia lääkkeitä, jotka auttaa elämään tämän tällaisen herkän hermoston kanssa. Joo. No, eli mä lähden vähän kertoa tätä mun kokemusta. Eli mä olin 2 viikkoa Balilla. Lähdettiin sinne mun kumppanin kanssa. Ja mä oon aikaisemminkin matkustellut. On ollut myöskin pitkiä reissuja, mutta tää oli nyt ehkä ensimmäistä kertaa sellainen, että mä jotenkin tiedostan enemmän itseäni ja jotenkin kuuntelen tarkemmin. Niin, matka alkoi pitkällä lennolla, joka kesti semmoisen matkustaminen kesti sen lähemmäs 20 tuntia. Ja sitten tietysti tässä näin lentokoneessa nukkuminen ja sellainen, niin se ei ole kovin levollista. Ja mulle on tosi vaikea nukkua istuma-asennossa. Niin kuin varmaan monelle muullekin, että aika luonnoton asento se on nukkua istuvalteen. Ja tarvii olla silmien edessä silmäsuojat ja korvatulpat ja kaikki tämmöiset, että kaikki ärsykkeet. Koska olen sellainen, että mä herkästi havahdun kaikkiin ärsykkeisiin ja ääniin mun ympärillä, jos mä nukun. Eli siinä on yksi, mikä on tullut tämän herkkyyden myötä. Joo, eli sinne mentäessä palauduin kyllä aika nopeastikin siitä matkasta. Ja tässä on vuosien varrella tullut opeteltua hermoston kanssa, niin kuin mä sanoin, niin että se palautuminen on monissa kohdissa nopeutunut ja jotenkin semmoisesta hätätilasta pääsee sellaiseen sietämiseen tai sellaiseen rauhalliseen tilaan nopeammin. Mutta tällä matkalla kuitenkin oli sellaisia tilanteita, joissa oli vaikea päästä takaisin siihen rauhan tilaan. Joo, eli oltiin täällä kohteessa ja se oli sellainen kaupunki vähän siellä Balin aika keskiosissa ja siellä oli tällainen
keskusta-alueen me oltiin siitä vähän kyllä sivumassa, että ihan siellä vilkkaimmalla alueella ei majoituttu, mutta tuli vietettyä aikaa jonkin verran siellä alueella, jossa oli vilkas liikenne ja ei ollut kunnon niin kuin jalkakäytäviä, joissa kävellä, niin kuin, että tarvii koko ajan katsoa niin kuin jalkoihinsa ja ympärillensä. Eli siinä niin kuin on aika lailla valppaana koko ajan ja mä huomasin, että mä olin aika kuormittunut näiden reissujen jälkeen sinne keskusta-alueelle, että kun lähdettiin ostoksille ja tutkiskelemaan, niin siinä kohtaa monesti väsähti sitten sen jälkeen aika syvästikin. Ja huomasin, että olen ärtyneempi ja jotenkin sille niin kuin ei ollut mukava tunne kehossa. Ja se johtui siitä, että siellä se oli niin paljon jotenkin kaoottisempi liikenne ja jotenkin ihmiset paljon tulee nykimään sua hihasta, että ne haluat, kun sä oot turistina siellä, niin milloin sun tarvitsisi ottaa taksia tai ostaa jotakin, niin sit sun tarvii niille vastailla ja jotenkin se oli jotenkin, sekin niin kuin herätti epämukavia fiiliksiä. Joo. Ne oli sellaisia ensimmäisiä päiviä ja mä huomasin aika nopeasti, että mun tarvii niin kuin ottaa mun arkinen tällainen maadottuminen ja kehollinen harjoitusrutiini, että mulla ei ollut sitä niinä varmaan ollut siinä 3-4 päivänä, niin sitten aloin huomaamaan, että nyt mä tarvin mun omaa rutiinia, että mulla ei ollut niin mukavaa, mitä mä uskoin, että mulla olisi. Ja se alkoi jotenkin tuntua syyllisyyttä siitä, että miksi mä en voi nauttia tästä lomasta. Että täällä on lämmintä, aurinkoista, kauniita maisemia ja luonnon eläimiä ja ääniä ja näin. Siitä alkoi sellaista niin kuin syyllisyyttä ja häpeää omassa sisäisessä maailmassa kertymään itselle. Mä otin jo tämän harjoittelun mukaan ja halusin keskittyä niin kuin päivän tai ensimmäiseksi ennen kuin teen mitään, niin itseeni ja fiilistelemään sitä, että miltä musta tuntuu. Ja huomasin, että niin kun, halusin mieluummin sitten olla vaikka hotellin altaalla ja missä on rauhallista ja sit välillä ehkä käydä niin kun lyhyempiä hetkiä jossakin, missä on vilkasta. Me käytiin useimmissa kohteissa tällaisissa nähtävyyksissä ja käytiin katsomassa niitä. Hienoja paikkoja oli. Ja sitten yhdellä retkellä tällaiselle tulivuorelle, jossa mentiin sitten jeepin kanssa, kiivettiin ylös rinnettä, jossa mulla sitten jo heti alkuun heräsi semmoiset epäilykset ja vaikeus niin kuin luottaa tähän, että retkestä tulee turvallinen, koska jeepin pohjassa oli reikiä, ruostereikiä, joista näkyy sitten maa. Ja se oli semmoinen vanha jeeppi ja siinä oli muutakin, tai se ei ollut semmoinen siisti ollenkaan. Ja näki, että on tosiaan kulkenut niitä vuoren rinteitä. Joo, siinä mä sitten välillä mietin, että mitä kaikkea voikaan tapahtua siinä matkalla. Siellä oli kapeita teitä, missä tuli vastaan ja eihän niin siinä ollut turvavöitäkään. Ja sitten me siirryttiin semmoiselle sellaiselta asfaltitieltä niin sellaiselle metsäiselle tieltä, mikä lähti niin kuin lähenee sitä vuoren rinnettä, missä on sellaista laavahiekkaa, mikä on mustaa. Niin siinä kohtaa keho alkaa niin kuin jännittyä. Mä huomaan, että mä oon niin kuin jännittyneessä tilassa ja mua pelottaa.
että se auto keinuu tosi paljon. Sitten se meni silleen, niin kuin, että keula alkoi olemaan, että mä olin niin kuin semmoisen nojaan taaksepäin aika paljon sellainen asento. Mä en pystynyt olla siinä, että mun piti nojata eteenpäin, että mä olin enemmän semmoisessa pystyasennossa ja jotenkin se toi mulle jotain hallinnan tunnetta enemmän. Että mä olisin niin kuin täysin antautunut siihen, niin kuin, että missä asennossa se auto menee. Niin siihen ei tuntunut niin kuin yhtään hyvältä. Niin sitten sinne ylös niin kuin päästiin ihan turvallisesti, niin tässä kohtaa mä en niin kuin rauhoitu ja ole silleen, että me siitä selvittiin, vaan mulle jäi niin kuin päälle sellainen, että no täältä tarvii päästä varmaan aika nopeasti alaskin. Ja rupesi hämärtymään ja mä mietin sitä autoa, että kun se on sellainen vanha ja siinä ei ollut silloin tietenkään ollut valoja, kun me sinne kiivettiin, niin sitten mä mietin, että onkohan tuossa edes kunnollisia valoja ja että mahtaako täältä päästä turvallisesti alas. Ja sitten otettiin äkkiä sitten kuvat siinä ja lähdettiin sitten. Mä olin että mä oon valmis lähteä, heido. Ja sitten lähdettiin tulemaan alas ja oltiin, no siinä hämärtyi jo matkalla, mutta oltiin sitten ennen pimeätä poissa sieltä. Joo, semmoinen, niin kuin jäi sellainen niin kuin pelkotila päälle siitä retkestä, että en pystynyt niin kuin, tulemaan takaisin semmoiseen rauhalliseen tilaan. Mikä sitten taas niin kuin väsyttää aika paljon, että semmoisessa stressaantuneessa tilassa on pidemmän aikaa. Joo. Se oli semmoinen vuoristotarina, mikä opetti jotenkin paljon, että ilman turvaa on tosi vaikea nauttia kokemuksista. Eli sitä turvaa tarvitsee siihen, että voi nauttia. Ja sitä on niin kuin opeteltava tuntemaan ja tuomaan itseensä. Sitten me tästä näin matkattiin muutaman päivän päästä niin sellaiselle saarelle, jossa ei kauheasti ollut liikennettä. Tai siellä oli niin kuin pyöriä ja sähköskoottereita, eli hyvin vähän niin kuin liikenteen melua. Ja siellä sitten jotenkin alkoi rentoutumaan ja rauhoittumaan enemmän. Ja alkoi saada kiinni semmoisesta levollisuudesta ja ilosta ja nautinnosta. Ja siinä kohtaa me oltiin myöskin lähdetty vähän liikkumaan enemmän, eli me pyöräiltiin siellä saarella ja joogattiin myöskin ja käytiin kuntosalilla. Niin se lähti niin kuin nostaa semmosia niin kuin hyvän olon hormoneja. Sitten sillä niin kuin sai semmoista turvan tunnetta myöskin kehoon. Eli liikaa myöskään niin kuin uusia asioita ei saa olla, tai muuten ne alkaa kuormittaa. Että semmoinen niin kuin, sopiva määrä ja jotain vähän sopivasti niin kuin uutta. Että tollainenkin, että lähtee täysin uuteen kulttuuriin ja ympäristöön, on jo iso muutos, johon niin kuin kehityksellisesti traumatisoituneena joutuu niin kuin tosi paljon ottaa vastaan ärsykkeitä ja paljon uutta. Joo. Sellaisia kokemuksia lomareissusta. Ja halusin nyt tuoda vähän tätä, että miten tällainen herkkä hermosto jotenkin tulee huomioida ja ehkä se, että voi olla samankaltaisia kokemuksia ihmisillä, että ymmärtääkö niistä sitten, että se on niin kuin täysin ymmärrettävää, että ei välttämättä tunnu, että tämä oli jotenkin hyvä kokemus siitä, että itseään ei oikeastaan niin kuin pääse pakoon. Että se, mitä sisällään kokee ja tuntee, niin
niin kauan kuin siellä ei mikään muutu, niin se on ihan sama mitä ulkopuolella on. Eli sisällä on tapahduttava sitä turvan ja rauhan kokemusta, jotta se ulkoinen muuttuu turvalliseksi ja mukavaksi paikaksi olla. Jes, kiitos, että olit mukana ja katsoit, ja näitä videoita tällaisista kokemuksista tulee vielä lisää.